Pelin. toinen Toto 4 kohde on toinen osa lähtö ohjelman mukainen ja lähtöauto on liikkeellä. Loppe Magnum loppet, Sista Toto 65 loppet, Start Bilen yrörelse. ja Ja seitsemännen lähdön Toto 65 pelin päätöksen starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään kaksi. Victory Piit vauhdilla liikkeelle hakee johtopaikan yksi Lux, johtavan kantaan. Sitten tulee toista rataa kolme. Saint Thomas, jota kiertää kolmatta neljä. Mr. Pekka kolmannen kerrossa myös viisi. Charlie Bear ollaan ensimmäisessä kaarteessa. Ja neljä Mr. Pekka jatkaa edelleen kolmatta, kun kolme Saint Thomas puolustaa paikan toisen radan letkan vetäjänä. Takajoukkoihin pakittaa viisi. Charlie Bear myöskin. Samoin kolmannelta pakittaa kuusi. Enzo taka takajoukkoihin. 9 Green Hills Bobby neljäntenä takasuoralle ja avauspuolikas numero 2 Victory Beat tahtiin 14,5. Seitsemäs lähtö 65 pelin päätös päivän duono toinen osa lähtötoto on toinen kohde puolitoista kerrosta matkaa maaliin. Kolmannella on edelleen numero neljä Mr. Pekka, mutta nyt se pakittaa sitten takajoukkoihin. Forssi ottaa reippaasti kiinni. 10 Blue Hills Warning, kakkosuosikki on kolmas ulkona, neljäs sulkona, 11 Lee Marks August ollaan kaartumassa etu suoralle. Kahdeksan Theodore Neffe on kolmas sisällä, eli sisällä seitsemän Stone Cape Sigan, kun etu suoraan tullaan, niin kaksi Victory Beaton johtanut koko matkan kolme Saint Thomas on sen rinnalla ja tuhat metriä 16.5. 18.5 oli toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kerrokselle, yksi Cross the Lux, yhdeksän Green Hills Popion, toinen pari, kolmas pari, kahdeksan Theodore Neffe, kymmenen Blue Hills, Warning sitten parissa seitsemän, on Cape Scan 11, Limarks August. Sitä seuraa 12, Viva Popette. Talli ja 800 metriä matkaa maalin toista rattaa viimeisenä kuusi Enzo Wippe. Viidenteen sisällä oli pakitellut viisi Charlie Burry ja tämän takana neljä Mr. Pekka. Viimeistä kertaa mennään takasuoralle ja koko matkan on johtanut kaksi Victory Beat. Yksi krostiluksia jatkaa sen takana. Kolmatta on lähtenyt kirimään kymmenen Blue Hills Warning. Takasuoraan mennään ja kolmas puolikas aikaan 16,5. Blue Hills Warning vetämään kolmannen radan letkaa, kun viimeistä 500 metriä käynnistyy. seuraa kirissä suosikki 11 Lee Marks August, tämän takana 12 vivaat Poppet, 400 metriä matkaa maaliin ja kaksi Victory Beat jatkaa kärjessä kolme. Saint Thomas tekee vahvaa juoksua johtava rinnalta 10 Blue Hills Warning tulee kolmatta. Nyt sen rinnalle 4, 4 11, Lee Marks August kun ollaan kartumalla loppusuoralla ja runsaat 200 metriä matkaa maaliin. Kaksi Victory Beat olisi yllättäjä Toto 65 peliin. Johtaa ja johtaa edelleen kunnosta 150 metriä matkaa maaliin. Tekee pikkusen eroakin muihin kunnosta matkaa maaliin. Yksi Cross Lukeks, tulee sisärätään, ja vetää hyvin. Kahdeksan Theodor f puikkaa sieltä Kolmanneksi ykköseksi kaksi Vittori Piette.